Mä olin sen Miikka, mä silloin Pudasjärveltä kotoisin. Ja minkälainen vuoden herkkufinalisti sulla on siellä? No tästä mä oon semmonen juustomättö. Minkä tyyppisen kouluarvosanan antaisit sun burgerille? No oiskohan 1–5 niin 5. Miksi just sun purilaisen pitäisi voittaa tää kisikäättää? No, koska se on minusta hyvä ja kaikista parhain, mitä minä oon ikinä nähnyt tai kuullut. Mistäs idea siihen lähti? No minäkö näkin. Minä olin jo viime vuonna osallistuin siihen ja sitten nyt minä päätin, että pitää ihan kokkilla uudestaan. Jos nyt olisi vaikka parempi on, niin nyt tarppasin. Mitä se pitää sisällä? No, siinä olisi ketsuppia, sipulia, suolakurkkua, paprikamajoneesia, jäävuorisalaattia, cheddarjuustoja, pihvit, grillimaustetta, cheddarjuustoja, sitten pihvit, grillimaustetta, pekonit, cheddarkastike. Saa maista.